Kesä nyt. Koko talven hullaan. Olen odottanut koko talven, että pääsee tekemään rengastöitä. Tää on niin mukava. Katohan. Täällähän on PCR Racingin alusta laitettu paikalle. Siellä Toni laittaa viestiä, että olisi PCR Racingin alusta saapunut Skylineen. Käydäs katsoa, minkälaista. No niin, täällä on näitä malliesimerkkejä eri autoihin ja ilmeisesti meikäläisenkin alusta on. Joo, sun alusta on täällä. Nonni. Eli, mitäs mä oon nyt mennyt tilaamaan? PCR Racing ER-sarja, eli se on kahteen suuntaan säädettävä lisäsäiliöllinen alusta. Että se on tosi paljon driftingissä käytetty, että siellä on Formula D USA-mestaruuksiakin voitettu monilla näillä. Eli siinä on iskuvaimenteen päästä säädetään paluuvaimennuksen säätö, se on 30-portainen. Sitten lisäsäiliön päässä on puristusvaimennuksen säätö, eli niin sanottu sisävaimennus, sekin on 30-portainen. Molemmat pystyy säätämään erikseen, niin se on tosi iso etu, että ei ole vaan yksi nuppi, mistä säätyy kaikki niin kuin yleensä on, tai paluuvaimennukseen se normaalisti vaikuttaa lähinnä siihen. Joo. Korkeus säädetään tolpan pituutta muuttamalla tuosta. 60 milliä varmaan korkeudella säätövaraa. Sitten on normaali jouse esijännityksen säätö. Tuossa noin vielä lisänä. Ensimmäinen luku on jousen sisähalkas ja toinen luku on jousen pituus milleissä. Viimeinen luku on jousen jäykkyys kilogrammoihin milleihin. Eli tämä on 5-kilonen jousi. Eli 5 kiloa kun tulee painoa päälle, niin se puristuu millin kasaan. Okei. Okay. Kaikin puoli hyvä sarja, että tuo hintaluokka etenkin, niin ei oikein muuta vastaavaa varmasti löydy. Viime vuoden Riftmasters mestaruuskin on voitettu tämmöisellä, niin kyllä on. Että kyllä se on pätevä pitäisi olla. Kaikkia jousia löytyy heti varastosta, kaikki lukkorenkaat on heti varastossa ja kaikki pikkunippelit yläpäät, kaikki on heti saatavilla. Ainut tämmöisessä iskuvaimentimissa, missä on lisäsäiliö, niin iskuvaimentimme sisäisiä osia myydään. Jos iskari hajoaa, niin sitten se on kokonainen yksikkö, mistä tulee lisäsäiliökin, mutta nekin on aika halpoja näihin kyllä. Että. Kiitoksia palvelusta ja kiitoksia näistä tiedoista ja mennään katsoa, miten me saadaan se tonne. Toimii hyvin. Toivotaan, mäkin toivon sitä, että se toimii hyvin ja pärjätään tällä ja lähdetään hakemaan sitä. SM-pokaalipaikkoja. Mikä tämä on? Podiumpaikkoja. Lähdetään metsästään. Mm. Kyllä. Kiitoksia. Ei mitään. Aika huikea tämä näyttö. Tässä voi vaihtaa erilaisia teemoja. Ei ollut sen oppi. Tämmönen. Tai sit tässä on tällainen. Insinöörinäyttö. Sitä tätä insinööri kakkosnäyttö. Aika maukasta on. No sano nyt jotain. No siis, ei tässä nyt oikein vielä voi sanoa yhtään mitään. Mut siis, tää oli aika yllätys, että tosta vaan niinku napista käyntiin ja ei tarvi mitään kaasua tästä kikkailla, et siitä vaan. Tervetuloa tällä vuosituhannella. Onks se niinku nää uudet tämmöset niinku digidigilaitteet, niin? Olihan se edellinen vähän sellainen. Ei se ollut 20 vuotta vanha. Mut siis onhan tää niinku aika high-techki. Ja tietty toi uusin uus on sit yks uudemmin tullu, mut se on niinku riisitumalli tosta, mutta niinku toi PDM-ohjaus on kyllä aika kova. Tälleen sammutetaan auto.
lämmöt pysy koko ajan tuolla niin kuin missä pitikin, että 80 tai 70. Eikä flektit ees taida olla vielä pyörimässä. Kyllä ne pyörät. Pyöräksi. Pyörätti hetken. Ja sit... Mut... takaosa, se on hieno. Eikö se ole hieno? No, se on. Se on siis. Hieno takaosa on tuo. Berberi on kun... Tois pakopaikan mittari, se on nyt jotain hätää ja taimassa. Auto, se on nytte laitettu tuonne bussiin. Meikäläinen vähän mietteliäisin fiiliksi, että kannattaako meidän lähteä. Eilen testattiin tässä nosturilla. Pakopaineet oli toisella puolella enemmän mitä toisella, noin puolet. Mitä silloin epäiltiinkin, mitä siinä sarjassa on, noin niin kuin visuaalisesti. Mutta tota, nyt minun täytyy miettiä sitä, että lähdetäänkö me se tuonne Samulille vai ei. Mutta... No, käydään kokeilemaan siellä ja sitten jos se on näin, niin sitten mä kiikutan se sinne muokattavaksi tai näin. Että. No niin, meillä on ihan hirveä kiire, mutta tota noin niin... Tultiin katsoa, että täällä onkin... Me puuttuu tossa Juhai. Juhai laittanut meille työkaluja mukaan, niin jätkät on menossa penkkiin, eikä meillä ole mitään työkaluja. Niin onneksi tota noin niin... Tulpa, eli täällä Juha onkin jo valmiina odottamassa meitä, niin... Sä ootkin jo täällä valmiina odottamassa. Mikäs tota noin niin homma meillä on täällä? Sulla on työkaluja tässä. Niin, te tarvitsette työkaluja. Kyllä. Ammattityökaluja. Kyllä. Meillä on teitä varten juuri tällainen portfolio, joka kuuluu teidän tähän tuoteryhmään, niin täältä löytyy nää. Tota, ei mitään, nakataan se tonne pussiin, me tutkitaan sitä, meillä on ihan hirveä kiire, niin tota, palataan... Samoin meidänkin. Palataan tähän aiheeseen myöhemmin, mutta kiitoksia. Kiitoksia tästä pikaisesta toimituksesta ja tota, niin ollaan myöhemmin kuulolla. Teillä on tässä tämmönen Lahdessa tää työkalu Toolpointti, niin tota... Maahantuonti. Te tuotte maahan työkaluja ja me palataan tähän aiheeseen myöhemmin. Nähdään. Ottakaa koneet mukaan. Otetaan. Moro. Kiitoksia. Moi. Pääsen tänne eteen, kun... Kauas olette tota, noin, odottanut työkaluvaunu. Varmaan mennään jo 6 vuotta. Tässä oli vähän semmonen aktuaalinen tilanne, että et, mitähän tossa just äsken tapahtui? Niin... Tuolta tultiin äsken ja kerroppas Niko, miksi me sieltä tultiin? Tota noin, niin te olette siitä työkaluvaunista puhunut nyt viimeiset, että olette jo 6 vuotta vaatinut työkaluja. Niin... Vähintään. Nyt sitten tuli YouTuben kautta tuli tämmösiä erilaisia ideoita ja tota, Akseli kanssa kertoo, että mistä kannattaisi hakea työkaluja. Ja sitten, nyt kun tässä mitään muuta kiirettä on aika pitkästi selitetty, mutta käytiin hakea työkalut tuolta Toolpointilta. Ja... Lyhyesti ja ytimekkäästi. Me ollaan menossa penkkiin. Meillä ei ole työkaluja, meillä on hirveä kiire. Oli hyvä työkalupaikka. Saatiin suosituksia, haettiin työkalut. Nyt meillä on työkalut ja nyt me mennään penkkiin. Eiks niin? Just niin. No niin. Ensimmäinen matka nyt vähän meinaa tuottaa pieniä alkusynnytyskipuja. Me käytetään hakemaan vielä tuosta Pakolan pantureita uusiin. Ruvetaan olla Alajärvellä. Ollaankin varmaan jo jotain Alajärvellä. Ollaan jo. Mennään Samulin penkkiin. Ripit täytymään. Hyvät peikit. Kyllä. Olemme saapuneet monellekin tuttuun paikkaan. Samuli et Saarimaa tunnettu Samuli. Tostahan sais... Moro. Siitähän sais driftitaksi helposti. Näyttääkö siltä, ettei syö makiaa? En mä tiedä. Sitten on banaaneja. Mekin kylläkään. Mulla kai justiin söi mulle ruokaa, vaimo toi. Ja kahvia. Näetkö sä kuinka uteliasta on? Ja sitten kahvin kanssa. Mä en tiedä, mä juon aina kahvin kanssa, niin voi sitten tälleen näin. No keitetään näin. Olisiko tää nyt päivitetty driftaksi sulle? Tässä ois, mutta ei ylety jalat polkimille. Ylöspäin. Tässä olisi päivitetty riftitaksi.
viime videolta muistitte sen kahvinkeittoläpän. Ja nyt tässä tulikin semmoinen pikku ongelma, että Samuli pyysi mua keittää kahvia, niin mä luulen, että sitä jekkua ei kannata tehdä ihan joka paikassa, niin nyt mä joudun varmaan ihan oikeasti yrittää keittää kunnolliset kahvit. Eli kyseessä on Pro-sarjen mokkamasteri mustalla teemalla. Täällä on no niin, nuoriso. Nämä pitää kaataa ensin pois. Ja tämän voi ihan kaataa tänne viemäriin. Ja sitten kahvipannu. Mulla on sanottu, että kahvipannulla ei saa pintä vettä. Se on puolella. Ja siitä menee nää kahvin rasvat tonne väärään paikkaan. Mutta me ei nyt siitä välitetä. Meillä ei ole täysin perillistä asiaa. Siellä ne alkoi nyt penkittää, mutta Niko haluttiin pois sieltä. Minä tulin keittää kahvin. Mitäs yleisö? Haluatteko nähdä kahvin keittoa vai? Näytetään kahvin keittoa. Elikkä tämä. Esi tänne. Näin. Siitä tuli 9. Ja sitten otetaan suoratin. Yksi. Kaksi. Ja 9. Noin. Siitä ja luukku kiinni. Esiluukku kiinni. Tämä luukku kiinni. Noin. Sitten laitetaan mokkamasteri siitä päällä. Noin, ja meillä rupeaa kahvia syntymään siitä. Ja sitten muuta kuin takaisin videopari. Ja katoin lakua. Kerros nyt Akseli vähän YouTube-kansalle fiiliksiä. Sä oot nyt koko talve tehnyt johtosarjaa ja sähköä ja nyt on totuuden hetki. Niin mitä sun päässä liikkuu euroajatuksistasi nyt tällä hetkellä? Ei lähde eurolla. Mutta minkälaiset fiilikset on nyt, kun me ollaan täällä testaamassa asioita? Kiristää pantaa. Jännittääkö? Hiuka. Onko se niin kuin voiveitsellä vuoltavissa tuo jännitys? Voi olla. Mikä jännittää eniten? Kaasulepän toimivuus. Mut sehän ei ole meistä kiinni. Mitkä aika mä oon viimeksi ollut täällä? Mä en muista, missä on se klemmari avain. Kui? Se olisi löysetty kaverin pantaa vähän löysetty. Niin montas kaasuläppää sulla on ollut tässä penkissä? Siis tänä vuonna on vetänyt 7,500 vetua. Ja tää on nyt ensimmäinen, mikä taas on ollut harmia. Kaasuläpän kanssa. Kyllä harmia on ollut. Ja Niko, kun on vannoutunut vaijerikaasun nimeen, ja nyt se sitten se ensimmäinen. Se vaijerikaasu on ihan oikeasti, niin sehän on ihan tosi hyvä, jos ei tiedä paremmasta. Niin. Silloin se on kyllä riittävän hyvä. Mun mielestä. Kyllä. Eihän se kaikki on riittävän hyvä, jos ei tiedä, mikä on parempi. Kyllä. Se on muuten just niin. Ne. Samuli, mä tein semmoisen, viime videossa oli semmoinen kahvinkeitto. Mä kerron periaatteen kahvin keittämisestä. Niin. Ja mä sanoin, että minkä takia työmaalla niin mä yleensä keitän kahvit niin aina samalla kerralla niin kaksi kertaa. Että ne on yleensä ollut aina se ensimmäinen ja viimeinen. Mut sitten mä äsken kerroin tossa YouTube-kansalla sen, että en mä kyllä tässä Samulin kahvinkeittimessä kehtaa tehdä sitä. Niin ihan nyt katsotaan, että minkälaista tulee. Se tuli pannusta ulos. Sä oot vaan vierailu jonkun lampaan tissien verstaan. Terkkuja kaikki. Terveisiä. Oi, tosi hyvä. Onko? On aivan täysin. Tiedätkö sä, ehkä pikkusen jankin baas voin olla. Tää on mun kannalta hieman huono juttu, koska mä ajattelin, että tässä on paha, että mun tarvitsisi keittää ikinä nää kahvia. Ei, tää on ihan pikkusen tujumpaa voin olla. Ai jaa. No, nyt tää ei mennyt yhtään silleen, mitä mä suunnittelin. Se jää tänne kahvin keittäjäksi. No niin. Löytyi minullekin joku rooli tässä elämässä.
Lähden hakee kaasuleppä jostakin. Voi voi. Mikä siellä on? Kulla. Se on kaventunut tuo läppä niin, että se leikkaa täältä kyljistä kiinni tuonne. Mikäs siihen on sitten aiheutunut? Se on varmaan hitsauksessa kaventunut. Selvä. No tuolta. Ja kun mennään tänne Veron kohdalle, niin 158. Ja mappi, siellä on, eli meillä on pakopainetta jo toisella puolella. Ahtopaine 0,8. Pakopaine on 1. Eli meillä on ylittynyt se pakopaine, niin, ahtopaine. Eli se on ihan todellinen joo. Ongelma siellä. Kyllä. Pistäs kaksi sanaa uusiksi meni. Katsotaan pakolämmön, niissäkin pitäisi näkyä sitten jo. Manifold pressure, jousipaino 0,8, se tavoitetaan 3800 kierrosta. Lambda 0,81, toisen puolen pakopaino 44 ja toisen 76. Ja sitten kun lähdetään siitä eteenpäin, niin se ero pyrkii vähän tasoittumaan, mutta tämä toinen puoli tavallaan, niin kuin aina kun porttia avataan, niin se pääsee lähemmäs tuota toista. Ja sitten totta kai täällä ylhäällä, missä pakopaine pääsee tekemään töitä, niin tasoitutaan vähän, mutta edelleenkin ollaan niin kuin kumminkin prosentuaalisesti 20% enemmän pakopainetta ihan lopussakin tuolla toisella puolella. Ja se on liikaa. Se on liikaa. Kyllä se on joo, ei se. Ja se, mikä se, mitä se tekee, niin se on sitten kampiakseli, mikä siellä ottaa niin kuin no siellä on niin kuin, ja siis sit, niin kuin periaatteessa kaikki. Se pitäisi ottaa sääjössä huomioon, koska se siellä on paluuvirtauksia, silloin on pakopainetta ja lämpökuormaa kohdistuu venttiiliin ja sylinteriin ja ennakonkesto on eri silloin niissä sylintereissä, missä on enemmän pakopainetta. Jokainen sylinteri pitäisi säätää niin. Sitten erikseen, niin. Mutta sitten taas niin. Se on vaihteleva se lämpöero. Tehdään tuonne nyt. Ei mitään. Mehän tiedetään, mitä nyt me nyt sitten tehdään. Ja katsotaan noin. Niin, se on just siinä heräämiskohdassa. Niin siinähän se oli suurin se pakopaineiden ero ja siinä on myös nakutustasossa niin kuin tulee ero. Eli se oikeasti vaikuttaa se toisen puolen pakosarjan toiminta. Siinä ei ole kahta sanaa. Ja näkeehän se nyt tässäkin, että tuossa on toisen puolen naku ja tuossa on toisen. Niin kuin, että joka sektorilla ollaan niin. Niin kyllä. Pielessä tässä asiassa. No niin, navat irti ja me lähdetään kotiin ja tää oli tämmönen oppireissu ja sellaista. Nyt sellainen asia, että aavistuksen harmittaa. Meitä on 4 jätkää ottanut lomaa töistä. Bussit ja laskutus Samulille ja kaikki. Ja kaikki sen takia, että tultiin tänne turhaa. Harmittaako? No, kyllä se harmittaa. Kiitoksia Samuli taas palveluista ja Tulkaa ensi viikolla uudelleen. Koitetaan seuraavalla kerralla tulla paremmalla setillä niin sanotusti. Korjataan nämä meidän. Softa on sen verran uusettu takaa herra mukaan. Yes. Selvite. Kiitoksia. Haluatko sä näyttää tätä hei, sun versuu meidän YouTube-kansalle? No näytä, ne haluaa nähdä kuitenkin. No kuva siinä. No kerro vähän mitä sä oot tehnyt, mikä versu tää on? No tää on tämmönen E-mallin 212 Mersu, eli okei, legendaarinen taksimalli. Joo. Siinä on Supra tai kaksi itsetä moottori, stroukattuna takokamoilla, titanin sumppukitti. Stroukattuna, eli onko tämä 3.4? Tää on nyt 3.6. 3.6? Niin. Se on aika iso loppu jo. Joo. Mikä turbo tässä? Sama kuin sulla. Onko se millä pakopesällä? Onko se yhden isompi? Se on se suurin mitä sai. 1.05 vai 1.1? Se on joku 1.2, 1.25 tai jotain. Ei samalla kuin pakopesällä. Sä oot tehnyt itse pakosarjan siihen. Joo. Ja sitten se on kuivasumpulla. Joo. Periaatteessa kaikki mitä tähän on tehty, niin on tehty täällä. Et lasikuitu osien muotit on tehty Virossa. Ja sähköt on tehnyt TT Speedin pojat. Ja siellä on maksekun
Pro ja Aimin 32-kanavainen PDM ja 10-tuuman näyttö. Ja... Kuka sitten on säätänyt? Yhdessä on täällä vähän säätänyt. Mutta niin kuin nyt esimerkiksi tälle keväälle, tämähän on ollut talvella ihan pelkä kori, niin voin rehellisesti sanoa, että en ole ruuvia laittanut kiinni, että ne on pojat tuossa tehnyt vähän ilta- ja viikonloppuhommina sitä huvikseen. Että... Joo, ja Henkka kävi ajaa tällä demekkiä viime vuonna. Joo, Henkka ajoi demekkiä viime vuonna ja tämä vuosi on vähän auki. Ajatko sä itse tällä nyt sitten? Että no mä meinaan jotakin höntsää tai hupia ajaa, mutta ei muuta. Joo. Mä myyn tämän jollekin Pesoselle tai jollekin. Niin tästä, tiedätkö mitä sun pitäisi muuttaa tästä, jos sä mulle haluaisit myydä? No. Sinne pitäisi mahtua takapenkit, tästä pehdä tää taksi uudestaan. Joo. Te voitte tehdä itse sen. No katsotaan, että mä vähän kuvaan tätä moottoria nyt. Eli siellä on turbo. Siinä on, mikä hukkaportti tässä on? Taijali. Turbo Smartin 60, niitä mä aina käytän. Joo. Ja 3:1 pakosarja ja tossa on, siellä on. Joo, se on niinku 6-2 mallinen. Kaetulapesällä oleva turbo ja erittäin isolla putkikoolla tehty tuo. Mikä putkikoko toi on toi pakosarjan? 4-4 puokki ensio ja 4-8 toisio. Joo. Sitten, onks nyt tässä samasta syystä, kun mä kuulin, että viime vuonna, että suuttimi ei saanut tarpeeksi isoja toimivia, että sen takia tuplasarja. Kyllä, onks tässä joku muu syy? Ei, justiin sen takia. Joo, että, mutta onks niissä, onks se hyvä vai huono asia? Niin kun... Mä tykkään, että se on hyvä. Että siellä periaatteessa jos yksi uutin menee, mutta sitten taas, että niin, no, ei, se, ei voi mikään ei voi mennä rikki, koska sitten se ei, menee laihalle se. Joo, ei sitä sillä lailla voi ajatella. Antaako se paremman sumu? Joo, ja sitten kato, sä voit käyttää tavallaan pienempiä suuttimia, ja sitten jos haluaa, niin sitähän voi panna, niinku, tiedätkö vaikka 500-set ensiot ja 1500-set toisiot. Mm. Niin sitten sulla on 2000 cc per sylinteri siellä kapasiteettia. Että. Onko se niinku reagointia aiheuttaa tai niinku nopeutta no, tai ei ole mitään semmoista? En mä, okei. Mun mielestä se on enemmänkin tämmönen hieno säätötekninen asia. Että, joo. Ja sit vaan justiin se, että nääkin on niin, että tyhjäkäynnillä noin, niin se on vaan toiset ja sit se ottaa pikkuhiljaa mukaan noin toiset. Elikkä siellä tulee Y-haaralla jostain? Joo, se tulee samasta päälinjasta Y-haaralla vaan. Noin. Minkä kokoinen se päälinja? Mulla on AM8 menopalu. Sekin riittää? No AM6 riittää. Oho. Mä oon ollut vähän... Mut tässä ei oo voimaa, kato. Tästä kuutuu. Aivan. Sulla on Nuken bensanpainesäädin. Joo. Siellä ja se on niinku paluu... Joo, puolella. Mitä sä oot mieltä siihen, kun nykyään on nyt otettu puheeksi tää... Että ei olis sitä paluuta tonne tankkiin? Mitä sä oot siihen keskusteluun? No se on, jos haluu ongelmia, niin kannattaa tehdä niin. Aivan. Olen samaa mieltä. Sitten siellä on kuivasumppu. Tää on nyt sitten Titani. Ja siellä oli ihan fiksu se, mä katsoin silloin se öljyn paluusin. Sitten sulla on tässä, hetkone, nyt on koko tuolla coolerilla. Joo, se on se Garnetin, onko se suurin ilmakenno mitä saa. Onko sä hitsannut itse päädyt siihen kenno Garnetilta? Joo. Joo, ja sit se on vielä flekteillä niinku. Joo. Toivoisin, että sit saisi meillekin ottaa noin flektit tohon. Meinaisikö koteloida vielä, niin että se riittää? Kyllä. Ja sitten tämä, mihin tämä on? Se on moottoriöljy, jäähytin ja... Joo. Sitten mulla on samanlainen tuolla takana, niin se on ohjaustehostimille, kun sähköhydraulinen pumppu on tuolla takana. Niin... Joo. Sitten tästä keulasta vielä, tässä on veitsivakaajat. Mihin se veitsivakaajat, rauhoittaako se keulaa? No se taas sitten on ihan täysin iskari- ja jousikombinaatioon liittyvä asia ja makukysymys, että... Tavallaan näin, että vakaajaa ei voi sanoa aina, että se auttaa, se riippuu täysin siitä jousivakiosta ja iskarin toiminnasta. Että jaa. Monessa tapauksessa voi tehdä tosi liukkaaksikin se. Ja jaa. Niin näistä teen vain oman päätelmän, että onko siellä Samsonasin tolvat, mitkä siellä on? Siellä on Dogboxin kautta tullut Samsonasin tuommoinen kolmisäätöinen lisäsäiliö mittatilausalusta. Joo. Millä? Millä kilomäärillä sunille keula ja onko nämä liikesalaisuuksia vai haluatko kertoa, että mitä perä ja keulat, millä jousi? No niitä ei oikeastaan kannata kopioida mihinkään. Siellä on 70 kiloinen eessä ja takana jousi.
Okei. Okay. Onko se sitten se niinku 10 millille, joo. Joo, joo, mutta tota, joo. Siinä on itse asiassa... Ja täällä on yli 200 milliä iskua tässä iskarissa. Elikkä... Niin ne on pitkä isku. Nämä on tosi pitkällä iskulla. Oliko 210 ja 220 milliä, että... Mä tykkään, että korin pitää saada elää ja sieltä ei saa löytyä niinku stopparia kumpaankaan suuntaan ajossa. Että... Mutta toikin varmasti niinku on yksi ominaisuus, tai sillä, että on katsottu tämän korin kanssa, että minkälainen kori tämä on, miten pitkä tämä on ja että mitä se on otettu huomioon siihen. Onko tässä moottoripuolella, siellä on vaisväpit, onko nämä, hei, sulla on edessä toi raidetta, onko? Joo, joo. Onko tämä mikä kitti tuolta vaisväpiltä? Mistä tämä? Onko se sukkaista? Emari F22. Eli Emari F... Onko siinä niinku... Niin, onko se kakkossarjan Pemari? Mut toi on niinku... Toi on jo alkujaan sitten, että Pemarissa on etupuolella. Joo. Ja tämä on niinku Bolton tähän. Niin, niin. Oikeesti? No joo, että tämä on Mersussa ollut jo 2000-luvun puolella ja Pemarissa sitten 2010 jälkeen, mutta se menee Boltonin. Et ilmeisesti ne niinku, sitten kun Mersu kehittää uusia juttuja, ne siirtää ne vanhat Pemariin. Aivan. Julkaise, jos haluat. Totta kai mä julkaisen. Mutta onks edes jotain vielä, mitä täällä on sellaista, mitä mä en nyt huomaa. Siellä on turpa tuettu tosta kannesta. Joo, tosi on sitten... se mun tyylinen tuki, mitä mä aina noin. Sitten siellä on pakolämpö. Joo, siellä on pakopaineet ja pakolämmöt. Ja... Onko siellä myös samalla tavalla niin kummallakin? Nyt ei ole käytössä näköjään tai pakopaine, mutta siellä on myös sama optio, joo, mikä tuossa. Joo, saa molemmilta puolilta sen, mutta se oli, niin kuin, ne oli, näytti samaa ja pakolämmöt on 10 asteen sisällä samaa. Niin sä katsoit ne? Joo. No niin. Niin, eli korisarja tuli. Se on Virosta Fiberwolfin tekemään. Sitten on... Suvi Performanselta on pedaalit ja käsijarrut ja Samsonsen seku ja... No siinä tuo Aimin näyttö näkyykin. Aimin näyttö. Sitten tuossa on, onks tää ton, mikäs näppäimistö? Toi oli toi... Tuo Maxekun. Maxekun näppäimistö. Joo. Hei, muuten, meidän pitää laittaa siihen se moottoripyöritys nappi tuohon skylleen, että saa pumpun niin ilman starttia. Eli starttaus ilman virtaa, että saa pumpulla tyhjennetty sen koneen niin öljyt sinne pönttöön, kun se valuu se. Selvä, joo. Niin. Täällä on Pyrotekin tankki Nuken CFC:llä. Hei, pakko kysyä sun mielipide nyt meidän tosta takaloosterista, että onko se niinku mennyt... Me ollaan tyytyväisiä siihen, mutta mitä sanoo teikäläinen siihen? No mullahan oli viime vuonna tuommoinen niinku teikäläisillä, mutta kun Hurja Henkka veti jokaisessa lämmittelyveossakin niin, että kaikki korjo-osat lenti, niin mä siirsin tankin suojaan tuonne akselin päälle. Niin joo. Elikkä mulla ei ole nyt periaatteessa pyörien takana mitään muuta, että toi crashbaari puuttuu sieltä, mutta se on mulla tuossa hitsattuna, että kun vaan laittaa joo, toi. Elikkä se on nyt tuossa... Syyläri on takimainen osa. Tiedätkö minkä takia meillä ei voi olla toi tankki tuolla? Jätkät ois laittanut se sinne, mutta mä en antanut. Niin, sulla on joku taksi. Jep. Takapenkkien takia se on siellä. No tässä mahtuisi olemaan siltikin. No, mä oon niin pitkä, totta. Mut joo, jatka vaan. Aina mä keskeytän niin. Mä vähän luulen, että paljonkohan akselin välissä eroa skyllessä ja tässä. On tää pidempi. Häh? On tää pidempi. Katsotaanko oikein? On tää väkisin pidempi. Siellä on sähköhydraulinen ohjaustehostin tuo. Joo. Ainakin. Mikä mallia toi on? Toi on se Opeli. Opel Corsa. Mikä? Mistä mä autosta sen niinku on? Zafirasta? Mistä se on? Jostakin. En mä tiedä Corsassa ja kaikissa niissä. Onks toi neliovinen ja kaksiovinen samalla akselin välillä? En tiedä. Siinä on 20 senttiä eroa niin kuin normaali 3.2 kanssa. Siellä on syyläri. Minkä merkkinen syyläri tää nyt sitten on? Volvo. Kuorma-auto. No niin. Onko sulla koteloitu se toinen puoli? Ei. Meinaatko koteloitu? Ei. Miksi? En mä tarvi. Tää käy liian kylmänä. Aijaa. Öljylämpöjä ei saa yli 90 ja koneenlämpöjä ei saa yli 85. No se riittää ne selitykseksi sitten se. Siinä on se pumppu, sitten siinä on huohotus laitettu siihen pumppuun kiinni ja sitten tässä on... Sumppu. Sumppu. Pumppu, anteeksi, niin. Mä sanoin pumppu. Joo, sumppu säiliö ja sen mä oon ite jatkanut, eli toi tilavuus on kasvatettu. Monta kallonaa tai monta litraa sitten? En osaa kyllä sanoa. Olisiko joku 12-15 litraa? Ja tästä lisätään moottorivedet siitä. Joo. Ja sitten... Onko sulla... Paisari sitten veden, missäs hetkone? Ei oo. Ollenkaan? Ei.
Ai. Selvä. No haluatko sä perustella? Miksi meillä on paisari, miksi sulla ei ole paisari? Mulla ei ole paisari sen takia, kukaan ei laittanut sitä paikalle. Sä oot hyvä perustelemaan näitä asioita. Perustella jotenkin toisin, kiitos. Tämä on tärkeä juttu. Sähköinen vesipumppu on pystyssä tuolla. Nielu ylöspäin. Tämä menee suoraan, tämä täyttö, niin tuohon vesipumpu imuu. Ja jolloin kun sä haluat vaikka täyttää järjestelmän, niin ei tarvitse mitään, mutta tuppaat virran päälle ja kaajat tuohon, niin se työntää ilmaa eeltä ja ajaa kaiken ilman pois. Ja se, sitten kun se on täynnä, niin, niin sit korkki kiinni. Se on siinä. Niin. Noniin. Niin, oliko viime vuonna ei ollut tämmönen. Oli parissa kisassa vähän ongelmia. Eli tää on ihan tullut kokemusten kanssa. Eli mä kuvaan vähän sieltä sitä pumppua, eli se on tota... Se on tolleen pystyssä toi vesipumppu ja... Mutta tiedättekö mitä, pojat? Sun pitää lähteä kotiin ja meidän pitää lähteä Mun pitää lähteä katsomaan Kaisaa ja tuota... Kaisalle terveisiä. Teidän juna on tältä iltaa mennyt, mutta mulla on vielä, mä pystyn vielä pelastamaan tuota tämän illan parisuhteen osalta. Niin... Hei, kiitoksia. Nähdään seuraavan kerran. Kyllä. Moro! Tota noin. Mitenkäs... Me nyt toimitaan, että meillä tuli turha penkkireissu sen pakosarjan ja ton kaasulämpän takia. Meillä on sellainen pieni mahis tossa saada keskiviikolle uusi aika tänne, kun perjantaina meidän täytyy ajaa, mutta sitä ennen se tarvisi olla toi pakosarja korjattu. Mitä ennen? Keskiviikko ennen. Ennen keskiviikkoa? Joo. Joo. No ei mitään, pudotat sen mulle maanantai-aamuna, niin mä korjaan. Joo. No niin, kisaviikko ja täällä on Skyline takas niin tallilla. Joko meillä autot valmiina? Oh. Lähetään heti vetää. Mitä lähetään? Lähetään heti. Tonne noin. No niin. Moottorirallus, se on takana, älä kuvaa. Joo. Joo. Tehtiin pikku muutokset siihen, että emme mitään tehneet. Luisu otti sen työn alle ja... Korjas hukkaportin lähet ja toivottavasti se nyt purkkii ja sitten päästiin tuosta kamaluudesta eroon täältä takaa, eli ei ole enää putki tiellä, vaan saatiin se tonne taakse kuin alle tai ei se näy tässä, mutta joskus näytän teille sitten ja sitten meillä on ilmestynyt tänne keltainen lippalakki. Kuka on mies keltaisen lippalakin alla, takan alla? Nyt ei muuten valoa näy oikein ollenkaan. Noin! Terve! Terve! Kukas sinä olet? Janne K. Mites sä oot tänne eksynyt? Mä rupes kiinnostaa teidän pääkopat niin paljon, että mä ajattelin tulla tarjoamaan teille vähän mentaalivalmennusta. Sä oot kuullut kautta rantaan, että Nikolla ei aina ihan kotelo kestä tätä ajamista, niin tuliko vähän jeesaa siihen asiaan? Joo, ajattelin, että ollaan vähän niin oman kylän poikia, niin jos kyllä jotain jelppiä saisi siihen. Niin... Elikkä sä tuut mentaalivalmennusta ottaa, ensin vähän valmennusta muutenkin ja juu. Mitä kaikkea ihmismielen toimintaa. Käydään vähän kaikkea läpi, että miten joo, saadaan... Joo, katsotaan just sitä, miten stressireaktio toimii ja miten saataisiin sitä stressihormoneita käytetty hyväkseen siihen suoritukseen, plus sitten käydään vähän tällaista ryhmätoimintaa, vähän tällaista erikoisjoukkojen filosofiaa. Että... Onko sä, missä tämmöisiä niin kuin metodeita oot, niin kuin, mistä nämä opit on, että missä näitä metodeita niin kuin käytetään? No näitä käytetään poliisikoulussa tietystikin ja karhuryhmä käyttää tätä samansuuntaista hommaa. Ja näillä on paljon yhtäläisyyksiä ympäri maailmaa eri erikoisjoukoissa, eri sotilastoiminnassa, urheilussa ja niin poispäin. Että sä ilmeisesti teet ensihoitohommia tai joo. Missä tilanteessa niin kuin sua näkee? Elikkä mä oon... Tai näkee tai... Toivottavasti ihmiset varmaan toivovat, että ei näkisi mua. mut on tosiaan vaativan hoitotason ensihoitaja ja... Mitä se niin kuin tarkoittaa? Mulle se ei niin kuin tolleen sanana kerro yhtään mitään. Se on... Oikeastaan hoidetaan niitä kiireellisiä, oikeasti akuutteja tilanteita. Vaikea tilanne. Niin, vaikeita tilanteita. Ja sitten niin kuin periaatteessa, jos tälleen niin kuin oikein niin kuin kärjistää, niin silloin kun muut on pulassa, niin
meitä pyydetään sitten apuun sinne. Että... Eli se vaatii sitä mentaalipuolta myös niin kuin hyvin paljon, että sä pystyt keskittyä tasan ja ainoastaan siihen kyseiseen tehtävään. Ja niinkin tärkeä, kun ihmisten elämä on kyseessä siinä, niin sen tärkeämpää asiaa ei pysty niin kuin enää olemaan. Sepä se, että sieltä mä en itsekin kiinnostunut siihen, että kuinka saisi omaa suorituskykyä parhaaksi mahdolliseksi, että aivot toimisi, että kun se mun tilannetietoisuus ja päätöksenteko niin taito, niin se saattaa olla jollekin kohtalokasta. Että... Mutta ei kerrota nyt ihan kaikkea. Kiitoksia, että olet kiinnostunut tästä meidän hommasta ja lähdet meidän mukaan. Ja nyt meillä itse asiassa onkin jo viikonloppuna tuolla Himokselle mennään ajamaan, mutta meillä on omat suunnitelmat ja me kerrotaan niistä myöhemmin lisää. Kyllä, näin tehdään. Kiitoksia. Yes, mahtavaa. Kiitos. Yes. Hommaa. Ei lopu. Vaikka ei lopu. Ei lopu. Venä. Mä lähden mun V2. Miten Anssi ratkaisee ongelman? Ei Marjo. Se on ratkaisu kaikkeen. Kenen toi jo? Mu. Eikä oo. Ei niin. No ei, sen mä tiedän, minun se ei ole. Onko se sun? Miksi sä oot ostanut tommosen? No et mä saan museon pysty. Asia kunnossa. Se on tosi hieno. Teippaaks omen pussi. Joo, huomenta. Kello on 5 keskiviikkona. Meikäläinen tässä katsoo vähän minkälainen tilanne on. Jaan vähän jätkille työtehtäviä. Pakosarja, Luisu Muokkaston, Hukkaportinlahden tonne. Eli viikonloppuna tosiaan mennään Himokselle. Tuohon pitää laittaa vielä levikkeet. Takapenkit pitää laittaa, vyöt pitää laittaa. Koetaulu pitää laittaa. Nää ruuvireijät pitää kitata. Takapontin luukku. Takaspoilerin mä haluaisin sinne, mutta ei taida aika riittää. Takapuskuri pitää laittaa, valot pitää kiinnittää. Etupenkki pitää kiinnittää. Konepelti pitää sovittaa. Toi ei mahu enää. Tää ottaa kiinni, niin konepeittoon pitää tehdä pieni reikä tai jotain. Mutta etupuskuri fiksata ja sitten... Tässä on noin renkaata huulospäin tuolta. Sitten pitäisi käydä pyöräkulman säädöissä. Teipattavana ja sitten moottorisäädössä. Ja 2 päivää aikaa. Tulee vähän kiire. Meikäläinen lähtee nyt töihin. Ja aamut ei ole muuta mun juttu sitten yhtään. Joo, ei se auta, kun ottaa itse kittipurkki ja laittaa reijät piiloon. Ja otin tosta kittipurkia ja sitten katsoin, että meillä on lamppukin vielä kesken, niin täytyy tämä vielä korjata. Ja pakkihommaa katselin, että en mä rupea tuolta esettiin työkaluja, niin me ottaa nyt siitä uudesta työkalupakista noita välineitä. Katsotaan, saanko me siltään tehty. Sieltä löytyy tämmöiset työkalut, ja katsotaan mille. Saako näille taakkaista? Otetaan kaveriksi sieltä vielä tommoset mattapuukko ja toi pihdit. Apukai pihdit. Kyllä siitä ei muodostu. Kyllä mä luulen, että mä vähän petän rällekkää tässä apun. Ja niin, nuoris. Nämä kaikki. Laitetaan sitten takaisin paikoilleen. Ja joo, myönnetään. Teki mieli ottaa ne mukaan tonne seuraavaan työvaiheeseen mukaan, mutta mä jätän ne kuitenkin johonkin ja ne ukkuu ja näin. Niin aina kun se työvaihe päättyy, vaikka sä tarvitsit sitä 5 minuutin päästä uudestaan, niin laitat ne takaisin paikalleen. Onko selvä? Muistakaa suojella sitä. Räläkkä. Ja sit mä alan räläköimään. Te ette usko tätä kuitenkaan, niin mä laitan tän kuvaamaan. Tuli kyllä rälläkällä vähän nopeammin. No, sitten mä vielä hioon sitä ja kittaan. Ja se on varmaan valmis. Mä otan tästä kittiin, kovetetta ja kittaan. Mä sekoitan nää tässä lastan päällä. Noin, sit tulikin aika paljon kovetetta. Mä täytin vähän ja... Sitten siellä on kitit ja sitten mä laitoin vielä tuonne vähän paikkasin. Niin mitä mä rupean mennä toisiin hommiin, niin kun näihin oikeisiin hommiin.
sellaista. Oi. Jätkä vaan lepää. No siis ihan käskystä lepään. Jouni sanoi, että tuu tonne niinku pitää, mun pitää tuolla makaa tästä ja täältä tehdä jotain. Mä oon nyt odottanut joku 15 minuuttia sitä, että mikä se jotain on. Ja nyt mä kysyn, että mikä se juttu on, niin se on kuulemma tehty jo. Aika tehokas kaveri. Joo, siis ne sanoi, että ei tää makaamalla valmistu, mutta no, kyllä valmistu. Jätkä tehnyt ihan liikaa hommia, niin sen takia se ei ole valmistunut. Joo, mutta hei, kattokaas tonne, mitä meillä on tuolla makaovien takana. Kattokaas, kuulkaas sinne. Ettepäs arvannutkaan, että minä tulen täältä näin. Aika. Näin. Ai ei pääse takapenkille. Ei vaan siis tästä pääse, mutta tästä on, tää on nelipaikkainen, Suomen ainoa nelipaikkainen drifting taksi. Täältä me myydään kyydityksiä. Ainut ehto on se, että pitää päästä tänne. Ei mitä muuta voi myydä, mutta jos tänne mahtuu, niin pääsee takapenkille kyytiin. So, olisiko tällä vuodelle 400 sisältäen ALV, alvi tarvii maksaa aina. Ja täältä pääsee sitten tällä lailla. Joo. Sitten te, ketkä ihmettelette, että minkä takia tässä on pääkaarta, niin kisoihin me laitetaan tähän semmoinen kaari. Mutta nämä on rakennettu silleen nämä turvakaarit, että sitten niinku turvallisuussysteistä ei tarvi, mutta sääntöjen takia siihen on semmoinen putki kyllä rakennettu ja se putki on tuolla noin. Mut sitten miten tästä tullaan pois, niin otetaan tästä jalasta kiinni ja tosta voi vähän taivuttaa. Tässä pitää olla pikkasen ketteryyttä ja pitää muista puhelin. Joku pioras, en ollut minä, se oli varmaan taivutus. Ja tästä näin. Ei sieltä pääse. Mut kohta mennään teikki. Et silleistä. Toho niitti. Sitten rakennetaan tänne yksi niitti. Toi jää teipin alle, sillä ei ole mitään väliä, sen tekee tohon uusi reikä ja se on siinä. Hetkonen. Kuulitko sen, mitä sä sanoit? Todellakin kuulin. Tuolla ei mitään väliä, se jää teipin. Niin, mutta tohon kato paskana, niin tohon yksi niitti. No, no sitten. Tohon, sitten tohon, noin. Joudutko itse kissaan? No joo, mä odotin puoli vuotta ja ei tullut mitään, niin nyt tunti ennen teippiä, niin... Ei, mä laitoin ne aamupäin. Hei. Ai, tää on näin innoittavaa. Onneksi mä oon laittanut ihan hirveästi tähän niin ylimääräisesti. Onks tää lasikuitukittiä? En mä siis, mä otin vaan jotain kittiä, kun se vesen taso näet, tuolla on jotain, ja tota sieltä, ja mä otin jotain, ja sit mä näin, eiks niissä pienissä tuupeissa ole kovetetta, niin mä otin sieltä kovetta. Ei, mut mä, kyllä mä tän mä osaan tän. Mä laitoin tästä aamulla videonkin, niin oikeesti yleisö näkee, että mä oon oikeesti osannut tehdä tätä. Se tanssille terveisiä, kyllä teippi peittää. Hei, paljon kelloa. Viitta hyvä jätkä! Kerrankin ajoissa vittu! Jes! Aina ajoissa! Noniin! Tää loppuu bensa tuohon matkalle. Siihen tulee teippi. Tää unohtui hioa, hei. Hyvä Niko. Käypä hakee paperia. Laitoin Samppa tuon toisen puolen. Niin. Tiedättekö te sellaisen sanonnan kuin myyntifiksi? Niin tää lähentelee aika lähelle sitä, että kun autoliikkeeseen niin tehdään vielä autoliikkeessä se, ei hitsi toi ruostepaikka, että sen mä unohin, niin ei muuta kuin... Nyt mä unohdin vaan kitat. Sitten se asiakas kysyy, että onko maalattu. Ei. Ei, ja jättää vähän likaseksi pihaa. Että... Just pahasi. Onko tää, onko maalattu? Ei. Ei, ne näin. Haisee vähän pelttoni täällä. En tiedä. Tuossa on maalattu, kun tuulee. Täällä kun painaa, niin tonne sumua. Joo. Kun mä meinasin. Ohi mennessä. Se meinas hio. No niin. Mä meinaan maalata. Käydään kattoo, onko tuolla teippi. Teippikaupassa teippi. Ja katsotaan, että teippikaupassa teippi. Näinhän tullut samaan rahaa liimatkin. Muistitko tilaa liimalla?
Otitko ilman liimaa? Itse asiassa en ole tehnyt oikeastaan koko tilausta. Että siinä mielessä kaikki on plussa. Täällä on jotain pentliharrastajia. Vedetäänkö pinriftin väreihin pentliin? Aika makea. Helppo sisälle ja pirun. Hirveä purkaminenhan näissä on drifteriksi tekee. YouTube-ihmiset nähnyt tämän. Mun poika sanoi, että se tuntee tämän pemarimiehen ja meikäläinen oli ihan, että mistäs sä tämän jantterin tiedät, mutta no on niin vanha jo, että minä tiedän näiden nuorten TikTok-jutuista. No niin, siellä on meidän teipparipro-oppi asialla. Kahden veitsen taktiikalla. Teippasenkin plehat päässä kahden veitsen taktiikalla. Me ollaan me kuutsata jätkät sen verran kuulia, että täytyy vetää. Hei Anssi, mä just sanoin tuossa kahvilla, että kun tässä on tässä korimallista puuttuu se tietynlainen niin kuin Silviaan verrattuna semmoinen lineaarisuus, mutta kun laittaa tämän näkyy tämän teipin, niin sen teipin saa niin oikeasti ihmiset aikaa. Meillä täytyy kaikkea makeata. Tää on makea näkö. Tää jo nyt niinku... Puhut sä musta vai teipistä? No, sä voit kuulia korvassa. Mut toimii kyllä. Nolla ysi nolla kolme nollan budjetilla. Oli vaan tyhjiä pulloja polla tunnelmia. Ne mollas, mut ei tuhonnut tunnetilaa. Eikä yksikään huutelija tehny miltsi lukemia. Kultaa sikaria, mustaa nahkaa. Yli 10 vuotta pelis ja unelmat mul vaan kasvaa. Tehdään tulosta, ei puhuta turhaa paskaa. Viel isommat liiketilat, me tullaan haslaa. Hollola, kai vähän harrastella kannatti. Auto rassaa ja harrastuksessa tuli ammatti. Nyt alla mintti 7B8, vielä enemmän teemani. Hanki leijan Ferrari. Eikä hylsistä tonne, vaik ne epäili, niin ollu edes silloinkaan edes. Eskortit pommeen, ne sano rassan niit rasseja. Siit on ammatikse, alus oli vaan tölkkejä sivan kassees. Jos on intohimo johki, älä luovuta. Oli se sit lokomotiiv tai automobiili. Sillä aikaa kun lyödään glitterit sun korolla, sä voit ottaa vaan sumpit ja olla ku kotona. CCL, vaik ne koitti somes jotain, senkin kauniiksi pinnotan. Päijät Hämees lokaali, mut laatu global. Keramik pro, ku oma nimä otan. Näin Päijät Hämees teemme. CCL. Laitetaan kulkupelit kuntoon sit. CCLdesign.fi. Näin Päijät Hämees teemme. Hallitse ja hajota. CCL. Laitetaan kulkupelit kuntoon sit. CCLdesign.fi. Hei, mikä on? Kerro vähän tästä kamasta, että mikä tää on. Siis tää on Graphitypen Slide Frappia, elikkä valukama. Mitä se valukama on? Sori, että mä katselen tänne, kun mä yritän tehdä samalla, että mä en ole täällä oikeesti vielä. Mut siis valukama on niinku kaikki korkeimmalle jalostettu teippimuoto. Eli käytännössä... Miten se eroaa normaaliteipistä sitten? No näitä on erilaisia, eri merkit, kaikki on vähän erityyppisiä käyttää, mutta tää on tämmöstä siis... Onko siinä ilmakalvoja? On, mutta tässä on niinku, tää on tosi venyvä ilman lämpöä. Totta kai musta väri, nyt kun venytetään tommoset matkalt isoja, niin tulee värihallistua, mutta annetaan lämpöä, se palautuu. Eli tää on niinku tosi paljon venyvä ja ihan kylmänä ja kuumana ja se aina palautuu kumminkin ihan. Tää on tosi yksinkertainen käyttää, kun tehdään tämmösiä kokokylkigrafiikoita, että pitää saada pysyä se grafiikka tasaisena, niin aika pitkälti näissä ainakin meidän toimesta käytetään sitten valukamoja. Eikö tässä ole lami kuitenkin päällä? On. Niin onko se sitten eri tavaraa? Ei, siis se on ihan sama slide wrapin. Se on niinku 30 mikroninen laminaatti, mikä tässä on. Niitä on eri paksuisia, mutta me ollaan todettu näissä sun autoissa teidän käytössä, että tämä 30 mikroninen on hyvä, koska nämä pinnat nyt on teikäläisen kittauksien jäljiltä aina ihan mintis kunnossa, niin täytyy jonkun antaa vähän periksi niille hyville pohjille. Tämä on ollut semmoinen kama, että tämä on pysynyt, vaikka alkuussa sitä moni epäili ja ihmetteli, että miten näiden sun autojen päällä voi teippi yleensä käis pysyä, mutta kyllähän ne on vaan pysynyt. Mikä tämmöisellä niinku normaalikäytössä on niinku elinikä tai mitä näillä niinku
mikä tämmöisellä teipit kannattaa odottaa? No siis teipeissähän on ihan hirveät erot kaikissa. Niin kuin mä sanoin, että ne on kaikki ihan erilaisia keskenään käyttää ja asentaa ja värien kestot ja ihan kaikki mahdolliset. Nykyteipit on tosi kiiltäviä ja meillä on tosi tärkeää se, että ne on helppo pitää puhtaana. Ne kestää kulutusta, ne kestää sääolosuhteita. Teidän käytössä täytyy kestää kumia, iskuja, vähän kolhuja ja kaikkea muuta. Niin tää on niinkö tässä käytössä oikea valinta, mutta mitä ne kestää normaalikäytössä? Niin normaalikäytössä valukama on yleensä semmoinen noin 10 vuoden materiaali. Et jos tehdään niitä materiaalivalintoja, niin silloin kannattaa aina ihan ensimmäiseksi miettiä se, että mitä sä haluut siltä. Niin käyttötarkoituksia. Niin, 10 vuotta on autossa tosi pitkä. Niin, no. Et jos sulla on ikinä ollut auto 10 vuotta. Jos sulla olisi 10 vuotta niin auto ihan ajossa, niin kyllä siihen kerkee jo kyllästyä. Että kyllä se teippikin kerkee kyllästyä siinä auton kyljessä olemiseen. Mutta mitä nyt sitten, jos tää on niinku laadukasta kamaa, joo, niin sulla on eri hintaista tavaraa, niin prosentteissa, onko niinku sitten tavallaan, niinku, onko tää yli 30% kalliimpaa kuin normityypillinen, mitä myydään, tai mitä no, se niin no joo, siis Grafitype ja Omega Skinny, eli tää yksi meidän uudemmista merkeistä, mitä ne ollaan tuottu, nehän on saman puljun tuotteita. Omegas vaan yhdistyy niinku kaksi isoa tekijää, Sotti ja Grafitype. Tää on niinku grafiprinttiä, mutta Grafitype on valmistaja. Se, että se hinta vaihtelee tosi paljon sen materiaalin mukaan. Moni aina kysyy just tuolla samalla ajatuksella, että hei, paljon maksaa tämän merkkinen teippi tai jotain muut. Mutta tällä merkilläkin on niinkö, joku kama voi olla 100 metriä ja joku kama on 10 metri. Ja ne molemmat voi olla laadukkaita. Mutta se, että onko siinä metallia, onko se kromia, mitä siinä on, niin sillä on niinkö tosi paljon merkitys siihen lopputulokseen. Että hinnat vaihtelee paljon, mutta tämä on semmoinen niinkö keskihintaluokan kama. Ja silti tää on niinku mukava asentaa ja oikeesti kestävä. Tää ei oo niinku meidän kalleimpia tuotteita. Okay. Mutta tää on hintalaatusuhteeltaan tosi no, asiallinen. Nythän niinku jokainen miettii tän 4 minuutin aikana, mitä sä oot selittänyt tästä teipistä. Joo. Niin mitä tämmönen, niinku, jos tossa tulee Matti Meikäläinen ja ei oo kaupallisia yhteistyötä ja ei oo niinku, et sieltä tulee Jarmo Imatralta, terve, joo, mä haluan tommosen samanlaisen kuin Nikolla on, niin mitä se joutuisi tämmöisestä maksamaan? Riippuu, onko se näin hyvät laatupohjat tietysti, tässä vehkeä tätä teipä. No, okay, tässä on normiauto, mikä on, oletetaan, että se on kunnossa. No joo. Et siihen se pohjatyöt lisäksi sitten, joo, jos ei ole kunnossa. No siis sanotaan, että tämmönen graafinen toteutus, missä oikeasti vedetään koko auto grafiikalla yli, niin tämähän vaatii asentajalta aika paljon, että kaikki kohistukset on kohdallaan ja ei tule venymiä noihin ja värimuutoksia ja pintamuutoksia ja kuviomuutoksia. Tässä on tosi monta juttua, mutta grafiikat menee suunniteltuna, tulostettuna, asennettuna aika lailla kyllä sinne 4-5 tonnin kantturoihin. Sitten jos ruvetaan laittaa vähän lisähöystettä, kromia tai jotain muuta sinne sekaan, niin kyllä siitä päästään jopa ylöspäinkin ihan heittämään. Tämähän tulee kromin pääkallon. Joo, aika paljonkin kromia on siinä. Sanotaan, että mulla oli itsellä haarolla, että tämä varmaan niin voisi olla semmoisen 5 000–6 000. Se on varmasti aika lähellä niin kuin, täällä on lämmin. Tänään on tosi lämmin päivä. Ja mutta sehän vaikuttaa tosi paljon kanssa, että miten nopeasti siihen päästään siihen lopputulokseen, että tuollaista graafista työtä niin tehdä. Sitähän voi tehdä vaikka 100 000, jos miksei tulee. Että jos ei löydy vaan sitä niin haluamaa grafiikkaa. Kyllä. Mutta aika siis meidän graafikot on Suomen parhaimmistoa. Ja missä aika paljon graafikoita loppujen? Joo, meillä on useampia. Meillä on täällä Follolassa on käytännössä niin 2. Ja sitten mun emäntä, eli Terhi, tekee vielä jotain tämmöistä niinku pistehommaa, että osaa vektorit ja muut kans, mutta näitä isoja juttuja, niin meillä on freelanceri tuossa Kuutset Graphicsissa, me ollaan valittu sinne niinku Suomen parhaimmistoa ja etsitään koko ajan uusia tulokkaita, että jos olette kiinnostuneita, niin olkaa yhteydessä meihin, niin siellä on tosi monelle kyllä töitä ja koko ajan hommat on kasvanut ja kysyntä on lisääntynyt, että mutta niin palataksemme tuohon hintaan, niin justiin se suunnittelu ja kaikki tämmöinen, että kuinka kauan sitä hierotaan ja kuinka monta kertaa se kuinka monta kertaa sitä niin lähdetään sulle vääntämään, niin se vaikuttaa siihen, mutta kyllä sillä niin on paljon merkitystä, että mikä sun ajatus on siitä ja mikä se
autoon, mihin sitä lähdetään tekemään ja kuinka paljon siihen tarvitaan sitä materiaalia. Ja jos sä yhtäkkiä oot sitä mieltä, että sä haluat vihreä ja sit sä päätätkin, että sä haluat violetin ja tälleen näin, niin siinä tulee hintaa. Siinä, että hierotaan sitä 10 kertaa ihan erilainen. Niin... Jokainen väri tarvii oman niin kuin suunnittelun, joo, että se matchaa kaiken kanssa. Kyllä, kyllä. Että me ollaan sen verran kumminkin oltu jo alalle tälleen, että me ollaan tehty ratkaisut siitä, että me ei anneta semmoista niinku kiinteet, että se on 500 € ja saat suunnitella niin kauan kuin haluat, vaan se menee tuntien mukaan ja luotetaan meidän graafikoihin, että ne osaa tehdä sitä, että asiakas heittää pallon ilmaan, että okei, mä haluan, mulla on tämmönen ja tämmönen vehe, mä tarvin tätä ja tätä. Siihen mä vähän jeesaan miksuun tuossa välissä. Mutta siis se, että se löytyy niinku todella nopeasti. Et ei ole montaa kertaa, että jouduttaisiin niinku monta kertaa hieroa sitä asiaa, vaan kyllä noin meidän graafikot sen toteutuksen saa tosi hyvin nippuun. Että kyllä mä oon tosi tyytyväinen meidän jengiin ja siis ollaanhan me nyt tosi monessa jutussa mukana tässä tuotannossa oltu ja grafiikan kanssa tehdään yhteistyötä. Rintasellahan tuli viimeisin Twitteri, mikä tuolla ihan Euroopassa pyörii. Joo, kyllä. Mastersissa. Kyllä, kyllä. Rintaselle tehtiin aika se oli Papusen grafiikoita ja Papunen kaikkien tuntemana on aika haasteellinen kaveri, että vaatii kyllä paljon asentajilta ja materiaaleilta ja pojat luotti meidän kamoihin siinäkin, että eikö Kaukosellekin ole tullut sulle? Joo, Kaukosen kanssa me ollaan oltu monta vuotta jo yhteistyö, sitten on Haapalan veljekset on kans ja on näitä useampia, ketä ollaan. Niin Drifti on silleen ihan, siellä on meidän asiakaskuntaa ja siellä on paljon semmoista jengiä, ketkä on kiinnostunut tästä teippaushommasta. Ja, sitten mä näin muuten ACSS Kultasen Ferrari. Joo, se oli kans meidän, se oli tuo VH-teippi Kouvolasta. Se jos on mä yks... jaksasin editoida, mä laitan tähän näin pyöriseen. Joo, se oli makea, kun se sitten kävi tosi moni ihastelee siellä. Meillä on erittäin laadukkaat Deluxe-sarjan kromit, täysvenyvät, valmiiksi laminoidut kromit, jotka soveltuu myös tulostukseen. Pystyn väittämään, että ihan markkinoiden parhaimmisto on myös kromeissa. Että sitä ollaan hierottu yli 10 vuotta, että ollaan saatu se kromi tommoseksi. Ja se kestää ja se on huikea kama kanssa. Kyllä, niin sitä kromia on aika paljon nyt tullut. Joo, se on tosi vaikea ollut niin leikata ja työstää näin, mutta toi on ihan kuin normiteippi. Kysymys on varmaan se, että mihin käyttöön se on tulossa ja mitä sieltä teikot halutaan, että se hinta perustuu niinku sen mukaan ja käyttötarkoitus sen mukaan, että eri käyttötarkoituksia on eri teippejä niin. Ja eri elinikäisiä joo. Siinä on liimat ja kaikki mahdolliset niinku vaikuttaa siihen, että minkälainen se on asentaa. Et se, jos haetaan helppoa asentavuutta, niin sit joutuu vähän maksaa siitä niinku teipin ominaisuuksista. Joo, ja siis mekin mielellään, niinku, että meiltä saa kysyä sitä, että moni saattaa äkkiä mennä tekemään sen, että ne menee itse sinne verkkokauppaan ja ottaa sieltä jonkun tuotteen, mikä ei oikeasti yhtään sovi sitten siihen käyttökohteeseen. Niin, että sä mieluummin niinku ohjaat asiakasta ostaa sen oikean tuotteen, kyllä. Että se ei ole... Et jos sä näet, että asiakas kannattaa ostaa niinku jonkun halvemman tuotteen, sä varmaan myyt sen. Ja sitten jos sä huomaat, että tossa on semmoinen kohde, mihin oikeasti tarvii vähän vaativampaa teippiä. Että ostaa se sitten keltä tahansa, mutta sitten se, ettei tulisi niitä sitten itkui myöhemmin tuonne, että ei tämä teippi sopinut tähän. Niin, kun se on just usein näin, että siinä tulee se, että se... Kaikki rupeaa harmittaa, jos tulee väärä teippi. On. Ja siinähän eihän kukaan nyt mene sanomaan, että mä teippasin tän tälle. Niin, että mä tein vähän virheellisesti jotain jossain, että pystyy muuten valukamaa tälle just tämän venyvyyden takia palauttaa ja nostaa pitkältäkin matkalta noita, ettei ole niinku hätää niinku, jos jää jotain sinne, mikä pitää ottaa tälleen, kun mäkin puhun ja keskittynyt kahteen juttuun. Ja tääkin on kitattu pinta, tää ei ole mikään semmonen pelti, että joo, ei todellakaan. Ylipäätä se tarttuu tähän, niin se on... Joo, se on niinku pieni ihme, että tästä joutuu koko ajan mennä pienolla. Vaatii kalvolle kyllä tosi paljon. Tai niinku, mä sanon kalvolle koko ajan tätä, mutta se näyttää niin kalvomaiselta, tiiäks? Joo, ei se haittaa, saat anteeksi. Mut siis joo, se että me ollaan Tonin kanssa pitkään juteltu siitä, että me niinku toivotaan sitä, että asiakas on yhteydessä meihin ja kysyy sitä. Haluatte neuvoa? Joo, siis me halutaan neuvoa. Just se, että mikä vehe, ootko teipannut aikaisemmin, onko pinnat kunnossa, kuinka pitkään sä haluat pitää sitä siinä, minkälaista asennusta, tykkäät sä, että se kama on tämmöistä venyvää, kylmänä, haluat sä, että sit joutuu lämmittää. Sillä on ihan hirveitä eroja, että mä esimerkiksi itse pääasiallisesti on niinku jäykemmän kaman ystävä, että tää on tämmöstä niinku kylmänä venyvää, eli niin sanottua purkkamateriaalia, mistä me puhutaan,
Niin mä en ole ihan mikään niinku superfani tämmöisen kaman kanssa. Et mä pääasiallisesti tykkään, että se on vähän jäykempi, koska mulla on aggressiivinen mulla on aggressiivinen liippaustyyli, että mä teen niinku tuplavauhilla verrattuna kilpailijoihin, että ne mitä ne tekee tota, niin. Joo. Mutta ihan siis faktana, tosi nopeasti meidän Deluxe-sarjakin, se on, jos mä itsekin teen tämmöisellä elastisemmalla materiaalilla tai jäykemmällä materiaalilla, niin ihan hirveä ero siinä asennuksessa. Mm. Että sä pystyt jäykempään materiaaliin vetämään niin tosi pitkiä vetoja nopeasti, että on siinä iso ero. Kyllä. Hei Miksu, älä vedä niitä sillä lastalla. En vedä. Ammattimies piti olla. Mikä on ammattimies? Sä olet, että tänne tuli ammattimies. pitää oppipoikia vähän aina opettaa vanhan jyyrän. Mutta tämän jälkeen sä oot ihan pro. Niin on. Jatka on teippari proon kanssa tässä tekemässä. Niin, kyllä tässä on jo... Tää on... Hirveä. Jostain kuuluu aina joku ääni. Niin. Niin tää on mun kolmas kerta, kun mä teippaan tän saman vehkeen. Eikö? Onpas. Mä oon teipannut tän eka vihreäksi, sit mä oon teipannut tän mustaksi. Mustaksi? Niin, viime grafiikka, vihreä musta. Mä oon teipannut tän auton kolme kertaa. Se oli toi toinen auto. Tää. Mä oon teipannut sen vihreä valkoiseksi silloin aikoina. Aa, niin. Mä, ei, kun itse asiassa neljä kertaa sä oot varmaan teipannut tän, niin jos ihan lähetään niinku... Miten niin? Hetkone. En oo. Niinku yli, ei kun ne oli semmosia tota... Ei ollutkaan, anteeksi. Se oli tota... Se oli silloin toinen paikka. Silloin mä ostin tän auton, niin silloinhan... Siinä oli se... Mä laitoin itse sen Finriftin teipin muuten siihen. Se oli musta teippi, sellainen lukeva Finrift, ja se oli siinä. Okei. No eikö niin tiedä. Olikin, siis se vihreä matta oli ensin. Niin oli. Niin olikin. Ja se oli vielä... Se meni valkoiseksi. Joo, se oli niinku super haasteellinen laittaa niinku sen ajan kamat, jos vertaa näihin, mitä nämä niinku tänä päivänä on. Että joo. On näissä niinku ihan kauhea ero. Sitten tuli grafiikka. Niin ja tuli. Se oli niinku... Se tehtiin siellä Extremessä silloin. Joo. Lahdessa. Kyllä, ja se pysyi nyt, oliko se 5-6 vuotta, se on pysynyt? Ja se oli tosi hyvä edelleenkin, mutta kun sitten sä halusit, että nämä värit vaihtuu tämmöiseksi, mitä meidän graafikko suositteli sulle silloin 6 vuotta. No itse asiassa näinhän siinä kävi. Mä sanoin, että inkkarikallo tulee tohon noin. Sitten Anssi sanoi, Niko, se tulee tonne taakse. Ei, kyllä se näyttää mun mielestä hienommalta niin kuin tässä edessä. No? No? Niin. No missä se nyt on? No se on siellä takana, mutta Mä muistan tämän värin silloin, kun mä näin niitä vedoksia silloin, kun lähdettiin niin tekemään sitä ensimmäistä luomusta, niin se oli oikeasti tämmöinen vihreä, mikä oli maksimin ihan ensimmäisessä vedoksessa. Se oli tosi vihreä. Sä hylkäsit sen silloin tosi radikaalisti, että kun se on niin... Ei, kun sieltä tuli keltainen ensin, minkä mä näin. Joo, mutta siis se, mikä sieltä tuli sit kun lähdettiin sit vihreät hakemaan, niin se oli tämmöinen tosi, tosi vihreä kyllä. Et mä niin kuin näin... No jolla, että jos mä olisin nähnyt saman näytöltä, että mä oon nähnyt sen sit eri versiona. Niin, mutta se oli silleen, mä katsoin, kun mä näin nää vedokset silloin, että tää on just sen värinen, mikä se oli silloin ensimmäisen kerralla. Mutta joo, siis onhan tää on nykyaikaisempi. On, ja tää on kliini on. Silleen niinku tän ajaton. Niin on. Että tässä on niinku perusgrafiikkaa nyt niinku semmonen, että mieti, meillä on nyt tos Silviassa on tää sama grafiikka ja tulee pussiin. Niin se, että tää on semmonen niinku, että tän pystyy laittaa ihan mihin vaan. Niin, periaatteessa tän pystyy myymään vaikka asiakkaalle tämmösen. Niin, siis juu. Grafiikalle. Joo, tosi monipuolinen ja. No tälleen työpäivän jälkeen aamulla tänne 9 korvilla tulleena, niin tää vielä sujuu ihan mukavasti. Että... Joo, ei tässä enää kauan mennä. Kauan tämmöstä niinku autoa teippaa? Se riippuu miehestä ja materiaalista. Kauan sä teippaat? Me ollaan teipattu tää viimeksi silloin, kun me teipattiin tää mustaksi, niin Jokenkaa tehtiin 8 tuntia tää kokonaan yli. Okei. Okay. Kahdestaan. Mutta tota, eihän me nyt tee... Me ollaan käyty syömässä. Pari tuntia ehkä. Niin, me käytiin syömässä. Me ollaan pari tuntia tehty molemmat koko kyljet on niinku käytännössä. Tää on leikkuut vai? Tää on kyllä... Äijällä on aina se puskuri vaan siellä kummittelemassa viimeisenä. Niin, siis me jätän aina sen, mutta tässä autossa nyt tietysti on silleen helpompi, kun siinä oli vaikea puskuri siinä teidän toisessa autossa. Siinä oli tosi isoja syvennyksiä siellä. Niin. Hirveet taitteet. Niin, ja mustaa pystyy käyttämään nyt aika hyvin tässä niinku... Silleen kontrastina siellä, että ei haittaa, että sieltä ei tule mikään punainen alta, kun leikkaa niin sitten. Niin joo, totta. Että se ainakin helpottaa kyllä. Onko sulla jotain, mitä sä haluat sanoa näistä teipeistä? Ihan sikana käytettiin nyt katselemaan minuutteja, mutta toivottavasti niitä kiinnosti nyt nämä asiat. Mutta onko sulla jotain semmoista, mitä sä haluat näistä teipeistä kertoa, mitä sä et niin kuin mielessä?
No siis justiinsa se, että älkää aloittako sillä halvimman. Siis meilläkin on meidän klassikkisarja. Et se tulee kalliimmaksi, tehdään ensin halvalla sitten se. Kyllä, joo, se moti loppuu siinä, että me ollaan aloitettu ja harjoiteltu klassikilla. Sillä tulee ammattilaiseksi, kun sillä sä osaat teipata. Mutta kokeilkaa eka jotain. Esimerkiksi aloitteluteipiksi silleen budjettiversiolla, niin KPMF:n 80 tonni sarja hybridit, niin erittäin hyvä hintalaatusuhde. Hyvät värit löytyy sieltä, varastot on hyvät Suomessa, eli heti toimitukseen. Mistä näitä löytää? Mikä nettisivu? Kuutsetvinyls.fi. Eli me verran. Joo, joo, siis siellähän on tuhansia. Ja meillä tulee nyt vielä, mä en tiedä koska tämä video julkaistaan, mutta siis meillä tulee... Tässä parin viikon sisällä. Joo. Meillä tulee ihan tässä parin viikon sisällä Suomeen todella iso määrä, oikeasti iso määrä teippejä ja uusi tota merkki tulee nyt taas jälleen kerran. Yksinoikeudelta. Mä en julkaistaanko se myöhemmin? Julkaistaan myöhemmin se, mutta yksinoikeus ostettiin, sanotaan näin, että ostettiin yksinoikeus siihen Suomeen ja tulee olemaan iso juttu täällä. Ja sä oot kasvattanut kyllä tätä brändiä aika isoksi, että haluaisin niin laajentua tuossa niin teippimarkkinoilla. Mun on vaikea katsoa tuon sun linssiä, kun se on näin pieni, mä katson sua silmiä. Se on ihan sama, mihin sä katsot. Niin, mutta jengi sanoo aina, että katso mua silmiä, sitten mä katson sille, että silmät on tossa ja näyttää no, tossa. No mutta siis haastattelussa voi katsoa niin haastattelijaa, että se on yleensä tehdä niin kuin tälleen näin. No nyt se on selkeämpi nyt, mutta sitten kun sä oot tälleen näin, niin mä en oikein tiedä, että mitä mä katson. No niin, ajatus katsoa ainakin mulla, mutta toivottavasti se sulle ei katkennut. Joo. Mutta siis se kokonaisuus noissa merkeissä ja muissa, niin totta kai me ollaan mietitty, että okei, että meillä on monen sadan tuhannen euron varastot. Mm. Meillä on Suomen isoin varasto yliteippejä. Okay. Ylivoimaisesti. Et kilpailijat, mitä tässä on, niin monella on se, että niillä on tulostuskamaa, leikkuukamaa, koneita, muita. Meillä on yliteippejä ja tämmöistä niin kuin PPF ja näitä. Et me ollaan erityyppinen kuin kukaan muu täällä. Mm. Ja ollaan tehty niin kuin suoranaista kilpailijaa ei ole, niin kuin ihan just suoranaista. Ei ole, siis sanotaan, että ei ainakaan semmoista niin kuin nimekästä. Joo. No, Anssi on vähän tämmöinen. Mutta joo, siis on niinku tämmösi. Missä sun kultakello? Kato, mulla on fittikello. Mä oon vegaani siellä 6 kiloa lähtenyt. Joo. Terveiset Kaukoselle. En oo käynyt uimassa. Mutta joo, siis se brändihomma on semmoinen, että joka brändi imee monta kymmentä tuhatta euroa pelkästään varastoa. Mm. Ja se, että mut miksi niitä täytyy olla, miksi niitä on, niin on siinä, että me halutaan niinku tarjota asiakkaille, kaikille asiakkaille jotain. Mm. Ja kun meidän omalla labelillä... Teillä on noita asennustarvikkeita myös siellä. On. Elikkä siellä on iso varasto tuossa niinku kaiken maailman lasta ja leikkuri. Tuleeko niitä... Niitä on meidän oman labelillä ja sitten on kaikilla käytännössä... On omia ja sitten on ihan pelkästään tämmöisiä, jotka tekee vain asennustarvikkeita. Että tässä on esimerkiksi pitkään koluttu meidän oma lasta, ihan mun lempparifavoritti. Nämä on kehitetty niin kuin meidän omasta toimesta, kovuudet, feltit, muut. Että tämä on just semmoinen, kun mä haluan, että lasta on. Joo, mä en tiedä muistaakseni, mitä sä olet sanomassa, mutta sitten teillä oli koulutuspäiviä. Onko se kerran 2 vuodessa, miten niitä on? No niitä kysellään ihan hirveästi ja me pidetään niitä käytännössä 2 kertaa vuoteen. Nyt on ollut koronat ja kaikki muut tässä välissä, jotka vähän muutti sitten tilannetta, mutta ne on todella suosittuja, ne on joka kerta myyty loppuun. Jengi on antanut ihan huikea hyvää palautetta niistä, mutta ne on aika raskaita meidän järjestää. Meillä tulee ympäri Suomen. Teillä on monta asentajaa. Niin, meidän parhaimmista asentajista on niin kuin kouluttajia, ne on kouluttanut vanhimmat yli 10 vuotta, ne tietää miten se menee ja miten se tehdään, mutta se, että mä ajatan niin ympäri Suomea tänne sitten porukan kouluttaa ja niillä on omat duunit ja kiireet ja muut, niin se on aika iso prosessi. Et kannattaa, jos oot kiinnostunut, niin napata se sieltä verkkokaupasta seurantaa, eli siellä on semmoinen linkki, että onko tuote päässyt loppumaan. Niin sitä kun sä käyt klikkaamassa, niin heti kun me julkaistaan päivämäärä, että milloin koulutus julkaistaan, niin sä saat tiedon siitä. Ja ne menee ihan siis, puhutaan muutamista päivistä, kun on sold out. Joo. Muistatko sä vielä, mihin mä katkasin? Niistä ne muistan, mulla on hyvä muisti. Mutta siis joo, eli niistä brändeistä. Meillä on nyt pääasialliset brändit on Omega Skins, sitten on Oma Quartzi, sitten on KPMF, joka on yksi meidän myydyimpiä, sitten on IC2, niin kuin meidän vanhoja peruista, sitäkin myydään niin kuin jossain määrin kyllä, mutta se on vähän ehkä taka-alalla.
Sitten on yksi meidän myydyimpiä tuotteita on globaalin ikkunakalvot, eli me ollaan virallinen maahantuoja, meidän kautta tulee kaikki globaalin kamat ja se on niinku räjähtänyt Suomessa, on vallannut markkinat niinku ihan joka paikassa. Kaikki haluaa globaalia. Mä en tiedä, onko täällä enää mitään muut kalvoa kuin globaali. Niin. Mutta mikä se oli tämä, millä suojataan nuo uudet autot, se läpinäkyvä kalvo? Siis just globaali, joo. Globaalit löytyy ja sitten meillä on keramiikin kalvoja. Siis et sitä tehdään myös maalipintasuojaa? Joo, joo. Globaali myy ikkunakalvoja, maalipinnan suojakalvoja, murtosuojakalvoja. Mutta se on vissiin yleistynyt aika paljon se uuden pinnan niinku suojaus. Joo, siis PPF. Mä katsoin, että sinulla Bentleykin oli tuossa äsken. Niinku... Joo, näitä on näitä Bentleitä. On ihan Bentleit, Teslat, Porschet. Nyt ne on lähtenyt kyllä ihan tähän perussarjaan, että on Pemari, Toyota, Volkkari, mihin tehdään. Ja jengi on tajunnut, että nykymaalipinnat on oikeasti aika arkoja. Keraamiset pinnoitteet on ihan huippuja tietylle kansalle, mutta sitten kun on semmoisia asiakkaita, ketkä ajaa paljon hiekkatietä ja asut jossain landella täällä ja on vähän risukkoa ja mutaa ja multaa ja muuta, niin silloin sä tarvit PPF. Siihen ei auta vahat eikä sealantit eikä keraamiset pinnoitteet, vaan silloin on pakko käyttää sitä maalipinnan suojakalvoa. Ja ne on ihan huikeita, niissä on itsessään keraamiset pinnoitteet myös. Meillä on Kavakka Keramic Prolta on myös meidän edustuksessa ja ne on tosi hyviä. Ja nyt se sama tekniikka on tuotu lamppukalvoihin. Eli lamppukalvot on, sulla pysyy ajovalot naarmuuntumatta. Mm. Ja niitä saa sävytettynä tietysti tämmöiseen näyttelykäyttöön. Joo. Hei, nyt tässä rupeaa olemaan materiaalia niin paljon, että meillä on kohta 30 minuuttia. Okei. Sujahtiko taas? No itse asiassa tasan puoli tuntia meni tässä. Miksi on painanut melkein kyljen nippuun niin, jo tässä välissä? Päästän sitten tuohon jatkaa hommaa, niin hei, kiitos tästä infosta. Ja laittakaa toki kommentteihin sinne, jos on jotain kysyttävää, niin mä kysyn Anssilta. Ja sitten vastataan johonkin videoon tai sitten sinne tekstiin. Mä kyllä vastaan kaikki kysymyksiin, mitä se tulee. Ja kysykää. Me kerrotaan teille paras matsku. Me ei kerrota teille kalleinta, vaan me kerrotaan se, mitä te tarvitte. Ja silloin se homma onnistuu ja teistä tulee teippareita. Kyllä on mies vähän loppu. Tuommoinen yksi ylimääräinen päivä tuolla sieltä perjantaista, mitä sieltä on aiheuttunut, niin yllättävän isot niin kuin seuraukset sillä niin kuin on, että miten tämmöiseen kireeseen viikkoon niin kuin kaksi päivää pois aikataulusta. Niin. Työt kärsii ihan sikana, unet kärsii ihan sikana. Kyllä tää on aika moista. Kyllä tätä täytyy niinku rakastaa tätä touhua, että tätä jaksaa tehdä. Mutta nyt vähän väsyttää. Täytyy varmaan mennä nukkumaan, mutta en tiedä missä vaiheessa ehtii. Ainakin, no, ei edes tiedä milloin ehtii nukkua. Yritän nukkua tänä yönä. Tänään on torstai ja huomenna. Huomenna pitäisi olla kasaamassa sitä varikkoa siellä himoksella. Pitäisi säätää, teipata tois kyllä loppuun, sitten käydä säätämässä se jossain. Mä oon ihan just niin väsynyt, miltä mä näytänkin. Tänään pitää nukkua, sen täytyy tänään tehdä. Tänään pitää saada yöunet. Muuten ei ihan turha lähteä viikonloppuna mihinkään. Simba. Ehkä laturin pinnan. Onko piuhat kiinni? Voidaan varmistaa kokeen. Täällä on Vaasasta Nikolle lähetys, kun me tunnetaan Niko. Joo. Se ei eilen hakenut tätä multa. Joo. Mitä sä veikkaat, että jos mä olisin jättänyt tämän mun bussi, olisiko se mennyt Vaasaan takaisin? Olis. Mä tuon sen nyt, niin se ei unohdu. Mitä täällä on? Jotain teidän huppareita. Ai kun niin joo, ne on niitä myynti. Joo. Vaihdatteko sitä laturi? Vaihdettiin. Mikä oli tässä? Aika pieni. Toivottavasti. Niin. Hyvä, että vaihoitte. Vaihdettiin laturi. Oot sä sulakkeen voinut vaihtaa ennen sitä. Mut mä ajattelin, että Pena oppii. Te opitte vähän kenttä. No kun tässä nyt on, tässä on semmoinen alusta, että kun se joustaa alaspäin, niin se kääntää kamperin positiivisen päin koko ajan halu voimakkaasti. Eli se muuttuu se kamperi koko ajan. Se menee niinku yli tavallaan. Niin, se menee hirveästi niinku positiivisesti päin. Eli se on olla negatiivisesti. Otetaan nyt noin kamperi ja sitten
puoli, kun se hakee ratin, niin kun se menee tonne päin automaattisesti, niin toi puoli nyt tarvii, eli sinne tarvii, tuolla puolella on haritus tosi paljon, niin toi vähän tota puolta pitää laittaa niin kuin... Sulla harittaa vasen takapyörä näin. No sekin pitää korjata sitten. Huhhuh, mikä päivä. Päästiin vetämään ensimmäiset vedot. Vähän kyllä jännitti, että mitenköhän käy eka testiveto ja suoraan betoniseinää vasten. Ja no, kyllä se pysyi hanskassa ja vähän oli hakemista totta kai, mutta kyllä se siitä. Ei osaa oikein sanoa fiiliksi, että oliko hyvin vai huonosti ja näin, mutta pitää yrittää saada vähän kilometrejä alle ja ainakin aggressiivisuutta löytyy. Se, että löytyykö tasaisuutta kaasun kanssa ja vähän on vielä toi, että toi on vaikeeta sitoa jarrulla meikäläisellä, että mun täytyy opetella sitä ja sit kaasun käyttöä, että mä päästin taas sen sinne rajoittimelle. Niin. Kyllä tässä on Nikolla vielä paljon oppimista, mutta ekat kilometrit drifti ajettu. Se on jo jotain, mutta kesäkuu pitäisi olla jo ajettu aika paljonkin, mutta mennään sitten pesämäälle harjoittelemaan ihan kunnolla. Ja tää on vähän tämmönen snappailu-show-meininki, että ei sinänsä oteta paineita siitä, että kunhan vaan vähän kikkaillaan, haetaan vähän fiilistä. Mut nyt mennään viettää Neelan synttäreitä ja mennään vähän saunaan ja porealtaaseen ja silleen sitten. Ja huomenna sitten aamulla sitten virkeänä tonne alueelle. Miten yö meni? Meni ihan se. Ootsä valmiina päivän median myöhemmin? Aina. Mä oon kaikkea valmis. Kaikkea valmis. Ei mitään, lähdetään. Tapahtumapaikka. Lähdetään vaan. Mennäänkö laudoilla? Mennään autolla. Laudoilla. Ani autoilla, joo. Laudoilla. Mitä sä oot näitä meidän pyöräkulmista? No ihan päin perin. Jouni. No hyvä, että Jouni joukko. Nyt me päästään tänne kuntoon, kun me laitoon nää. 80 ja... Mä otan videolle nyt ylös, niin me muistetaan. Siellä on haritus melkein 2 senttiä. Paljon siellä pitäisi olla? Siellä oli haritus eilen 4 senttiä. Laitatte tänne taakse nyt vaikka niinku molempia säädöt, jos niitä ei ole mitään hajua, vaikka me osuttaisiin näin ne renkaat tällä hetkellä. Ai mitä? Mut kato, nyt voi olla se tilanne, että ne ei oo molemmat, ei oo harita se senttiä. Vaan saattaa toinen olla suorassa. Pakko kääntää näitä ja haritusta, koska se oli, oli ihan päin helvetti. Se on vieläkin. On, mutta... Etupää voi laittaa 0 plus miinus 3 milliä. Se on vähän kummasta tykkää harituksesta tai aurauksesta. Nikolta kun kysyy, niin ei tiedä. Niin, mutta kummasta sä tykkää, Niko? Mä tykkään sillä, että se... Ratti liikkuu tavallaan jaloilla. Elikkä tavallaan, että se... Kerro sit, niinku, mitä on toi helppo, tarkoittaa. Sellainen niinku... Tavallaan, että se pyörii niinku... Niin, onks sulla Ackermannia siinä? Jonkun verran, mä en jaksa liikaa. Kokeile vaikka 3 milliä aurausta. Monet tykkää ajaa harituksella, mä ajan aurausta. Kokeile. Mutta sä ajat aika aggressa, sä käännät sitä rattia niinku voimalla. Jos sä haluat, että se ratti menee helpommin, niin silloin sä laitat 3 milliä haritusta. Jaa. Ei 3 senttiä. 3 milliä, eli haritus auttaa siihen, että se menee vähän helpommin. Auraus niin, se, vähän niin, niin se lähtee itse ohjaan, se on niinku niin, haukkaa niin, periaatteessa. Niin kuin se oli. Niin. No, nyt ihan. Viis milliä aurausta. Joo. Oli pommihenkalta ja meikäläiseltä syntymäpäivän lahja tuolla kaupassa. Suuret kiitokset! Oh, hyvä. Kiitos! Ei kyllä laula, kun se on Nirmo kuulottanut. Sen sitten voit tonne päräyttää. Kiitos pommijätkille. Joo. Niin joo, mä kysyn järjestäjältä vaan eka, että jos mä pienen show tällä teen, niin ne siivoo. Että mä oon täällä aamuun asti niitä silppuja siivoamassa. Vitsi, tajus se heti. Niino, niin kun jäyn. Vasi Anssi aloittaa, niin mä oon vielä veivassa. Hei, kiitos. Ammutaan tää tänään. Yes. Tämä on aika hieno laji, kun käy kilpakumppanit neuvomassa, että mitä pitää tehdä kulmille. Kiitos Juha Riintainen neuvoista. Ai. Oliko päällikkö Seppi? Seppi, moro. We'll be right back.
Taskuparkkiin, Tuississa. Lämmittelen. Miltä se tuntuu? Erilaiselta kuin toi rallin ajaminen on. Ja aloitetaan Pro 2. Annetaan kolmelle ensimmäiselle, mitkä mä sanon, niin aplodit. Ja sitten viimeinen tulee lavalle. Elikkä neljänneksi tänään Alvari Mäkinen. Kolmantena Eetu Kuusinen. Ihan tonni seteli. Ja sitä tonni seteli. Tonni seteli. No mä kerron voittajan, joka tulee lavalle, ja sitten mä kerron kakkosen, niin tässä on sellainen. Jaha, teillä on oikein minun. Musiikin on jännitä. Odotatte sitten jotain paljon. Miks sä täriset? Joo. Voittaja Pro 2 luokassa. En voittaa. Toni Puputti! Perkki. Jännetä raikuun aplodit myöskin kilpailu kakkoselle Markus Naam, Spindri. Yes. Hyvä Makke. Siitä on hyvä lähteä. Toni on ajanut pikkusen enemmän kuin sinä. Ei meinaa mitään. Lohdettaako? Mutta your time. Noin. Tää voittaa pesäämään. Kyllä, sieltä saatiin puputti. Mennään Toni on. Mä voin kertoa, että mä en voittanut proluokkaa, enkä tullut edes toiseksi. Oliks hauska päivä? Elikkä bronssifinaali vei sitten Teemu Peltola. Setaja. Häh? Setaja. Oli vähä. Hienot renkaat. Vähän joo. Ne oli ihan paskat. Finaalissa kohtas sitten. Joo, tänään sattuu nyt tommonen pikku ele, tommonen anturi. Anturihässäkkä käydään vielä testaamassa, että tuota noin, niin, onko se vika siinä varmasti. Mutta ihan ollut hauska päivä ja tota, eiköhän, tästä tulee niin pitkä video, niin eiköhän me lopeteta tää video. Varmaankin tähän. Kiitos kun katsoit videon ja muistahan tilata meidän kanavan ja nähdään taas seuraavalla videolla. Kiitos ja hei hei!